13. luku. Mustavirta. Sen osan maapallon pintaa, jonka vesi peittää, lasketaan käsittävän yli 38 miljoonaa hehtaaria. Tämä vesimäärä on tilavuudeltaan noin 2255 miljoonaa kuutiopeninkulmaa ja muodostaisi pallon jonka halkaisia olisi 26 penin kulmaa ja paino 3000 biljoonaa tonnia. Samansuuruisen vesimäärän tuottaisivat maapallon kaikki vesistöt ja virrat yhteensä 40 000 vuoden aikana. Geologisten aikakausien vaihtuessa seurasi vesikautta tulikausi. Valtameri peitti aluksi koko maan kamaran mutta vähitellen nousi silurisena aikana vesien kohdusta vuoren huippuja ja saarelmia, jotka jälleen katosivat osittaisissa vedenpaisumuksissa, mutta ilmestyivät uudelleen, kasvoivat yhteen ja muodostivat mantereita, kunnes kiinteä maa vihdoin sai nykyisen maantieteellisen hahmonsa. Mantereiden muoto jakaa vedet viideksi valtamereksi, pohjoiseksi ja eteläiseksi jäämereksi, Intian mereksi, Atlannin mereksi ja Tyyneksi mereksi. Viime mainittu ulottuu pohjoisesta napapiiristä eteläiseen ja idässä Aasian rannikosta Amerikan mantereeseen lännessä ja peittää siis 145 pituusastetta. Se on rauhallisin kaikista meristä, sen virrat ovat leveät ja hitaat, aikavedet matalat, sen sademäärät runsaat. Tällaista merta risteilemään oli sallima nyt nakannut minut niin merkillisten olosuhteiden vallitessa. Herrani, sanoi kapteeni Nemo, jos suvaitsette, niin määräämme nykyisen asemamme ja teemme siitä matkamme lähtökohdan. Kello on nyt neljännestä vaille kaksitoista, me palaamme siis jälleen veden pintaan. Hän painoi kolme kertaa sähkökellon nappulaa, Pumput rupesivat ajamaan vettä pois säiliöistä. Manometrin neula osoitti paineen vähenemisellä nautiluksen kohoamista, ja vihdoin se kävi aivan liikkumattomaksi. Nyt olemme saapuneet merenpintaan, sanoi kapteeni. Nousin ylös keskeisiä kiertoportaita ja seisoin pian nautiluksen yläkannella. Tämä kohosi vain metrin verran vedestä. Laivan etu- ja peräkeulalla oli tuo sukkulan muoto, joka teki sen niin sikarin näköiseksi. Huomasin sen limittäisesti yhteenliitettyjen teräslevyjen muistuttavan isojen maamateliain suomuspanssaria. Siksipä oltiinkin erehdytty luulemaan sitä, kiikarillakin katsoen, joksikin jättimäiseksi merihirviöksi. Keskellä yläkantta puolittain aluksen runkoon hautautuneena, oli pursi, näyttäen jonkinlaiselta kasvannaiselta hirviön kupeella. Kannen etu- ja takaosassa kohosi kaksi miehenkorkuista komeroa, seinät osaksi mykyömäisestä lasista. Toisen oli sijoitettu aluksen perämies, toisessa oli mahtava sähköheijastin hänelle tietä valaisemassa. Meri oli ihana, taivas huikean kirkas. Pitkä alustuskin keinuilikaan leveissä pinta-aalloissa, joilla vieno itätuuli piti virinää. Sumuton taivaanranta helpotti tähtitieteellisten havaintojen tekemistä. Ei karja, ei saarta, eikä laivanmastoa pistänyt missään esiin rannattomasta ulapasta. Kapteeni Nemo määräsi sekstantin avulla auringon korkeuden. Konetta kannattava käsi oli värähtämätön kuin marmoripatsaan käsi. Kello on kaksitoista, hän sanoi. Herra professori, ehkäpä suvaitsette. Loin viime silmäyksen merelle, jolle Japanin rannikon läheisyys antoi kellertävän värin ja laskeuduin sitten salonkiin. Siellä määritteli kapteeni asemamme. Se oli 137 astetta 15 minuuttia läntisellä pituus ja 30 astetta 7 minuuttia pohjoisella leveysasteella. Olemme noin 400 kilometrin päässä Japanin rannikosta. Tästä päivästä, marraskuun kahdeksannesta kello 12 päivällä, laskemme siis merenalaisen tutkimusmatkamme alkavaksi. Herra ohjatkoon meitä väkevällä kädellään, huudahdin. Ja nyt, herra professori, jätän teidät rauhassa jatkamaan tutkimuksianne. Suuntamme on itäkoillinen ja vettä on kuusi kolmatta syltä yllämme. Näistä isoasteikkoisista karttalehdistä voitte lähemmin seurata matkaamme. Teidän luvallanne vetäydyn toimiini. Kapteeni Nemo kumarsi ja jätti minut yksin sekaviin mietteisiini matkastamme aluksesta ja sen päälliköstä. Kokonaisen tunnin olin vaipunut ajatuksiin, koettain selvittää itselleni tätä kiehtovaa salamyhkäisyyttä. Sitten sattuivat silmäni pöydälle levitettyyn isoon pallokarttaan, ja minä laskin sormeni juuri siihen kohtaan, missä äsken määräämämme leveys- ja pituusasteet leikkasivat toisiaan. Merellä on suuret virtansa, kuten mantereillakin. Niiden uomat erottuvat muusta vedestä lämpömääränsä ja värinsä kautta. Huomattavin näistä merivirroista on golfvirta. Tiede on määritellyt maapallolla viiden suuren merivirran suunnat. Yksi kulkee Atlannin meren pohjoisosassa ja toinen sen eteläosassa, kolmas tyynen valtameren pohjois, ja neljäs sen eteläosassa, sekä viides Intian meren eteläosassa. On luultavaa, että aikoinaan oli kuudeskin merivirta Intian meren pohjoisosassa, kun Kaspian meri ja Araljärvi muodostivat sen kanssa yhden ainoan suuren vesialtaan. Tällä kohdalla näytti pallokartalla yksi näistä virroista, japanilaisten kurosivo, eli mustavirta, joka lähtien Pengalinlahdesta ja lämmittyen troopillisen auringon kohti suorista säteistä, kulkee Malakkansalmen kautta, seuraa Aasian itärannikkoa ja kääntyy vihdoin Tyynenmeren pohjoisosassa, aleuttien saaria kohti, kantain mukanaan kamferipuiden runkoja ja muita ohikulkemiensa maiden tuotteita – sekä värjäten valtameren aaltoja lämpimäin vettensä puhtaalla indiikovärillä. Tämän virran suuntaa nautilus nyt noudatti. Minä seurasin sitä silmilläni, näin sen katoavan tyyneen meren äärettömyyteen, ja tunsin itsekin katoavani sen mukana, kun Ned Land ja Konsei vihdoin ilmestyivät salongin ovelle. Molemmat kelpotoverin jäivät suu auki ällistelemään edessään ilmautuvia ihmeitä. Missä olemmekaan? Missä me nyt olemmekaan? huudahti kanadalainen. Kipekinkö museossa? Hyvät ystävät, vastasin, viitaten heitä astumaan sisään. Ette ole Kanadassa, vaan nautiluksessa kuusi kolmatta syyltä syvällä merenpinnan alla. Nyt rupesin netlaant ahdistamaan minua kysymyksillään. Olinko saanut selville, mikä kapteeni Nemo oli miehiään, mistä hän oli kotoisin ja minne hän meidät oikein vei ja niin edelleen. Selitin hänelle kaikki vähäiset tietoni ja kysyin, mitä hän puolestaan oli havainnut. En ole nähnyt enkä kuullut niin mitään. En ole edes miehistöstä nähnyt vilaustakaan. Lieneeköhän sekin sähköllä käypä. Tiedättekö professori, paljonko heitä tosiaan on? Kymmenen, kaksikymmentä, viisikymmentä vai satako? Hän jatkoi yhä hautoen vanhaa karkausajatustaan. En voi ilmoittaa sitä teille, mestari Land, mutta parempi on, että iäksi kaikeksi heitätte turhat tuumailut nautiluksen valtaamisesta tai siitä karkaamisesta. Tämä alus on uuden aikaisen laivanrakennustaidon mestariteos. Sen näkemättä jääminen olisi minua suuresti surettanut. Monet kadehtisivat meiltä tilaisuutta päästä näkemään moisia ihmeitä. Olkaamme nyt vain levollisia. Ja katselkaamme mitä ympärillämme tapahtuu. Katselkaamme. Toisti harppuunamestari kohauttaen olkapäitään. Mitäpä tässä rautavankilassa saa katsella? Mehän kuljemme ja purjehdimme ilmittömästi kuin sokeat. Tuskin olivat nämä sanat lähteneet Netlandin huulilta kun sähkövalo sammui ja tuli niin äkkiä pimeä, että silmiin teki kipeätä. Me jäimme seisomaan mykistyneinä, osaamatta arvata, minkälainen yllätys meitä nyt tuli kohtaamaan, miellyttäväkö vai ikävä. Kuului kirisevä ääni, aivan kuin olisivat nautiluksen kylkilevyt luisuneet toistensa ylitse. Nyt se on loppujen loppu, Sanoi Ned Laant. Äkkiä valahti valo taas hehkumaan, salongin kummallakin sivuseinällä kahdesta soikeasta aukosta. Juokseva vesi näkyi aivan selvästi sähkövalossa. Kaksi lasilevyä vain erotti meitä merestä. Ensin vavahdin pelosta ajatellessani, että nuo heikot väliseinät painuisivat sisään mutta ne olivat upotetut vankkoihin vaskikehyksiin, jotka voivat vastustaa millaista painetta hyvänsä. Me erotimme merta aivan selvästi ainakin kilometrin päähän nautiluksen ympärillä. Mikä näkyy? Mikä kynä voisikaan kuvata valovaikutelmia noissa läpikuultavissa vesikerroksissa? Me tunnemme meren läpinäkyväisyyden ja tiedämme, että sen kirkkaus on paljon suurempi kuin lähdeveden. Kivennäiset ja elimelliset ainekset, joita se sisältää, lisäävät sen läpinäkyväisyyttä. Erinäisissä kohdissa antillien luona, missä vettä on 75 syyltä, voi ihmeen selvästi pinnalta nähdä hiekkapohjan. Auringon säteiden läpitunkevaisuus, ei näytä loppuvan edes 150 sylenkään syvyydellä. Ja nyt tämän vesivuoren keskellä, joka läikkyi ja päilyi korkealla nautiluksen yläpuolella, loisteli sähkövalo itse aaltojen kohdussa. Se ei enää ollut valaistua vettä, vaan nestemäistä valoa. Salongin kummallakin sivulla aukeni akkuna tuohon tutkimattomaan vesikuiluun. Salongin sisässä vallitseva hämäryys sai ulkopuolisen valon hohtamaan sitä kirkkaammin, ja me katselimme tuota näkyä akkunoista, aivan kuin olisi niiden kirkas kristalli ollut suunnattoman akvaarion lasiseinä. Te halusitte katsella, net ystävä. No, katselkaa nyt. Merkillistä, merkillistä jupisi kanadalainen, joka näytti unohtaneen pahan tuulensa ja alistuneen vastustamattoman viehätyksen valtaan. Kannattaisipa matkustaa pitkältä saadakseen ihailla moista näkyä. Koko kahden tunnin ajan nautilusta saattoi meren ihmeellinen armeija. Laivan kupeilla leikkiä pyörähteli kilpaa uiden ja toisiaan ajellen mitä moninaisin runsaus harvinaisia meren eläviä. Vihreitä meriruutanoita, joiden kylkiä koristi kaksinkertainen musta juova. Siniruumiisia ja hopeapäisiä Japanin makrilleja. Japanin salamantereita, hämähäkkinahkiaisia, joilla oli kahta metriä pitkä ruumis päässä pienet vilkkaat silmät ja suunnaton kita täynnä teräviä hampaita, monia muita mainitsematta. Ihastuksemme kasvoi kasvamistaan. Net mainitsi kaloja nimeltä. Konsei luokitteli niitä ja minä katselin hurmautuneena niiden notkeita liikkeitä ja kauniita muotoja. Ei ollut koskaan ennen minulla ollut tilaisuutta nähdä näitä eläimiä elävinä ja vapaudessaan luonnollisessa olotilassaan. En tahdon luetella kaikkia niitä lajeja, jotka soluivat siinä hurmautuneiden silmieni editse, kaikkia noita Kiinan ja Japanin merten harvinaisuuksia. Näitä kaloja, joita oli lukuisammin kuin lintuja ilmassa, veti epäilemättä sähkövalon huikaiseva hohde lähelle meitä. Äkkiä valahti valoa salonkiin, Seinän rautalevyt luistivat taas umpeen ja viehättävä näköala katosi. Mutta kauan aikaa siitä vielä uneksin, kunnes katseeni osui väliseinällä riippuviin merkkikojeisiin. Kompassi osoitti yhä pohjoiskoilliseen. Manometri näytti viiden ilmakehän painetta, joka vastasi viiden kolmatta sylen syvyyttä ja sähköllä käypä logi ilmoitti nopeudeksemme viisitoista solmuväliä. Kello oli viisi. Ned, Laant ja Konsei palasivat hyttiinsä, ja minäkin vetäydyin kammiooni. Siellä odotti minua päivällinen. Siihen kuului kilpikonnan lientä, meriruutanaa kuohukastikkeen kera. Sen maksa erikseen keitettynä oli hienointa, mitä tiedän ja harvinaisen merilohen selkäpaistia. Illan vietin lukien, kirjoittaen ja mietiskellen. Sitten uni rupesi pettämään minua. Minä heittäydyin meriruohopatjoille ja nukuin pian sikeästi. Nautiluksen soluessa vinhaa vauhtia mustan virran uumenissa. 14. luku. Kutsukortti Seuraava päivä oli marraskuun yhdeksäs. Minä heräsin pitkästä unesta. Olin nukkunut kaksitoista tuntia. ei saapui tapansa mukaan tiedustamaan, miten olin yöni viettänyt sekä auttamaan minua pukeutuessa. Hän oli jättänyt kanadalaisystävänsä niin sikeästi nukkumaan, kuin ei tämä ikänään olisi muuta tehnytkään. Annoin kelpo palvelijani jaaritella mielensä mukaan, välittämättä vastata hänelle. Tahdoin vain tavata kapteenia. Heti kun olin saanut vaatteet päälleni, kiiruhdin salonkiin. Se oli tyhjä. Jäin tutkimaan museon lasikaappien aarteita sekä isoja herbaarioita, jotka olivat täynnä mitä harvinaisimpia, kuivattuinakin värinsä hyvin säilyttäneitä merikasveja. Varsinkin tsofitit, eli eläinkasvit, ynnä monenlaiset levät olivat museossa runsaasti edustetut. Koko päivänä ei minulla ollut kunnia nähdä kapteeni Nemoa. Salongin isot akkunaaukot samoin pysyivät suljettuina. Nautiluksen suunta oli itäkoillinen, sen nopeus 12 solmuväliä ja syvyys vaihteli viidestä kolmatta kolmeenkymmeneen syleen. Seuraavana päivänä, marraskuun kymmenentenä, jatkui yhä samaa yksinäisyyttä. En nähnyt ainoatakaan aluksen miehistä. Netland ja Konsei viettivät suurimman osan päivää luonani heitäkin oudoksutti kapteenin selittämätön poissaolo. Oliko tuo merkillinen mies tullut sairaaksi, vai oliko hänellä nyt toiset aikomukset meidän suhteemme? Mutta kaikissa tapauksissa oli meillä, kuten Konsei sanoi, täydellinen vapautemme ja meitä ravittiin yltäkylläisesti ja hienosti. Emme voineet mistään valittaa, ja kohtalomme eriskummallisuus antoi olollemme sellaista viehätystä, ettemme halunneetkaan valittaa. Tänä päivänä minä aloitin pitää seikkailustamme päiväkirjaa, jonka avulla kykenen nyt jälkeenpäin esittämään niitä paljon seikkaperäisemmin kuin muuten olisi mahdollista. Marraskuun 11. päivänä, aamulla varhain, Nautiluksen sisäosiin virtaava raitis ilma tiesi, että olimme taasen nousseet valtameren pinnalle uudistamaan happivarastoamme. Nousinpa siis keskusportaita myöten yläkannelle. Kello oli kuuden tienoissa, ilma oli pilvinen, meri harmaa, mutta tyven. Olikohan kapteeni Nemo, jota halusin tavata, nyt täällä ylhäällä? En nähnyt ketään muuta kuin perämiehen joka oli vangittuna lasikoppiinsa nojaten purren runkoon hengitin ihastuneena suolaista meriilmaa vähitellen haihtui usva auringon säteiden tieltä ja päivän kirkas kruunu kohosi itäiselle taivaan rannalle meri liekehti sen hehkussa korkeuksiin kokoutuneet pilvet helottivat korein kuulein värivivahduksin, ennustaen tuulista säätä tälle päivälle. Mutta mitäpä merkitsivät tuulet ja säät nautilukselle, jonka ei tarvinnut peljätä myrskyjäkään. Olin vaipunut tämän viehättävän ja mieltä elähyttävän päivän ihailuun, kun kuulin portailta askeleita, jotka lähenivät yläkantta kohti. Varustauduin tervehtimään kapteeni Nemoa, mutta se olikin hänen apulaisensa. Tämä asteli kannella näyttämättä lainkaan huomaavan minua. Mahtava kiikari silmillään hän tähysteli tarkasti ympäri taivaanrantaa. Tarkastuksensa suoritettuaan hän läheni oviaukkoa ja lausui seuraavat sanat. Minä muistan ne täsmälleen, sillä joka aamu ne toistettiin samoissa olosuhteissa. Notron respoklorni virs. Mitä ne merkitsivät, en tiedä. Sitten varapäällikkö laskeutui alas samaa tietä kuin oli tullutkin. Arvellen nautiluksen aikovan palata vedenalaiselle reitilleen, suljin kattoaukon ja palasin kammiooni. Kului vielä viisi päivää ilman, että asemassamme tapahtui minkäänlaista muutosta joka aamu nousin yläkannelle. Samat sanat toisti sama henkilö minulle joka kerta. Mutta kapteeni Nemoa vain ei näkynyt. Olin jo päätellyt, etten koskaan enää saisi häntä nähdä, mutta marraskuun kuudentena toista, kun Nedin ja Konsein kera vetäydyin hyttiini, tapasin siellä pöydälläni minulle osoitetun kirjeen. Avasin sen kiihkeästi. Siihen oli levollinen, selkeä käsi, piirtänyt saksalaistyylisellä kirjoitustavalla seuraavat sanat. Professori Aronaksille Nautiluksella. Marraskuun 16. päivänä 1867. Kapteeni Nemo kutsuu professori Aronaksin metsästysretkelle joka huomenna tehdään Kresposaaren metsiin. Hän toivoo, ettei mikään estä professoria saapumasta ja näkee mieli hyvin hänen seuralaistensa liittyvän mukaan. Kapteeni Nemo, nautiluksen päällikkö. Metsästämään, huudahti net. Ja Kresposaaren metsiin, lisäsi Konsei. Ahaa, jokohan tuo herra kerrankin astuu kuivalle maalle, jatkoi net. Siltä ainakin kuuluu, vastasin ja luin vielä kerran kirjelapun sisällön. No hyvä, se käy mielemme mukaan, virkkoi kanadalainen. Mutta annapa olla, kun nämä pojat pääsevät kovalle kamaralle, niin kyllä tiedetään, mitä tehdään. Ja onhan joka tapauksessa hauska saada kerran maistaa tuoretta lihaa. Rupeamatta tarkemmin selvittämään itselleni ristiriitaa tämän kutsun ja kapteeni Nemon ilmeisen vastenmielisyyden välillä kaikkia maankamaraa kohtaan, tyydyin vastaamaan. Ottakaamme ensin selvä, missä tuo Kresponsaari oikeastaan on. Kysyin neuvoa kartalta, ja löysinkin 32 astetta 40 minuuttia pohjoisella leveys ja 157 astetta 50 minuuttia läntisellä pituusasteella pienen saaren, jonka vuonna 1801 muuan kapteeni Crespo oli keksinyt ja joka vanhoilla espanjalaisilla kartoilla mainittu nimellä Rocca de la Plata. Eli Saari. Olimme tällöin edenneet noin 300 peninkulmaa lähtökohdastamme, ja nautiluksen suunta oli tällä välin kääntynyt kaakkoa kohti. Näytin tovereilleni tämän pienen yksinäisen kallionnyppylän keskellä Pohjoisen Tyynenmeren aavaa. Jos kapteenin emo haluaa astua kuivalle maalle, lausuin. Niin osaa hän ainakin valita aution kohdan. Netland kohotti hartioitaan vastaamatta mitään, ja konsei ja hän lähtivät tuotani. Syötyäni illallisen, jonka tarjosi sama mykkä edeskäypä kuin ennenkin, kävin levolle koko lailla huolissani. Seuraavana aamuna, marraskuun 17. tunsin herätessäni, että nautilus makasi aivan liikahtamatta paikallaan. Minä pukeuduin sukkelaan ja kiirehdin salonkiin. Kapteeni Nemo oli siellä odotellen minua. Hän nousi istualtaan, kumarsi ja kysyi, sopisiko meidän seurata häntä retkelle. Kun hän ei sanallakaan viitannut viikon kestäneeseen poissaolonsa, en minäkään rohjennut siitä puhua, vaan tyydyin mainitsemaan, että seuralaiseni ja minä kernaasti noudatimme hänen kutsuaan. Sallikaa minun kuitenkin kysyä teiltä muuatta seikkaa, lisäsin. Pyydän teitä kysymään, herra Arnax, ja jos voin niin vastaan siihen. No niin, herra kapteeni. Kuinka on mahdollista, että te, joka olette katkaissut välinne kaiken maanpäällisen kanssa, kuitenkin omistatte metsiä Kresposaarella. Herra professori, minun metsäni eivät kaipaa päivänvaloa eikä lämpöä. Niissä ei liiku jalopeuroja, tiikereitä, panttereja eikä muita nelijalkaisia eläimiä. Minä yksin tunnen ne metsät, Minun hyväkseni ne vain kasvavat. Ne eivät olekaan mitään maanpäällisiä metsiä, vaan vedenalaisia. Vedenalaisia metsiä, huudahdin melkein typertyneenä. Niin professori. Ja sinne te kutsutte minua? Aivan niin. Jalkaisinko sinne mennään? Niin. Ja kuivin jaloin päälle päätteeksi. Ettäkö oikein metsästämään? Juuri metsästämään, pyssyt mukana. Minä tuijotin nautiluksen päällikköön, enkä todentotta tuntenut sillä kertaa mitään imartelevia ajatuksia hänestä. Varmastikaan hänen laitansa ei ole oikein, päättelin itsekseni. Häntä on kohdannut lievä mielipuolisuuden puuska, jota hän on potennut nyt viikon päivät ja josta hän ei vieläkään ole ihan vironnut. Vahinko miestä. Kernaammin olisin pitänyt häntä eriskummallisen nerokkaana olentona kuin pähkähulluna. Tämä ajatus taisi selvästi ilmetä kasvoillani, mutta kun kapteeni Nemo ei siitä sen enempää välittänyt, vaan pyysi minua seuraamaan häntä, niin astuin mukana valmiina alistumaan mihin koetukseen hyvänsä. Me kävimme ruokasaliin, jonne aamiainen oli katettu. Herra Arnex, kapteeni lausui, pyydän teitä käymään kursailematta murkinan kimppuun, syödessämme pidämme pakinata. Sillä vaikka lupasinkin teille kävelyretken metsiin, en kuitenkaan väitä siellä hotelleja löytyvän. Syökää siis siltä varalta, että päivällisemme saattaa jäädä sangen myöhäiseksi. Minä tein kaikkia kunniaa aamiaiselle. Siihen kuului monenlaisia kalaruokia, piiloksia keitetyistä merimakkaroista, erinomaisia kasvieläimiä, ynnäeräistä merilevistä valmistettuja vihannesruokia. Juomanamme oli kirkasta vettä. Siihen kapteeni kaatoi muutamia tippoja eräänlaista virkistävää likööriä, jota Kamtsatkan asukkaat valmistavat Rodomeenia Palmaatta nimisestä meriruohosta. Isäntäni söi ensin hyvän aikaa virkkamatta sanakaan, sitten hän aloitti. Kun esitin teille metsästyrretkeä vedenalaisiin Krespon metsiini, niin te arvatenkin piditte minua mielettömänä teidän ei kumminkaan tule koskaan tuomita umpimähkään. Mutta kapteeni, uskottehan minua kun. Suvaitkaa kuunnella minua niin saatte päättää, onko teillä aihetta syyttää minua mielettömyydestä ja ristiriitaisista sanoista. Minä kuuntelen. Te tiedätte yhtä hyvin kuin minä, professori, että ihminen voi oleskella veden alla – kun hänellä vain on mukanaan tarvittava määrä hengitettävää ilmaa. Niinpä saa sukeltaja vedenalaisissa töissään, ollen puettuna vedenpitävään pukuun ja metallikypärään, ilmaa ylhäältä ilmapumpun ja putkijohtojen avulla. Se on sukelluskoje, virkoin. Aivan niin, mutta tällöin hän ei ole vapaa. Hän on kahlittu pumppuun, joka kumiputkea myöten lähettää hänelle ilmaa. Jos me olisimme samalla tapaa riippuvaiset nautiluksesta, emme pääsisi liikkumaan pitkältäkään. Millä tapaa siitä voi vapautua? Käyttämällä ruukerol Denaruusen kojetta. Sen on keksinyt kaksi teidän maanmiestänne, mutta minä olen sitä parantanut. Se sallii teidän laskeutua näihin uusiin fysiologisiin olosuhteisiin, ilman että mitkään elimenne tulevat siitä kärsimään. Siihen kuuluu paksuista teräslevystä tehty säiliö, johon minä pumppaan ilmaa 50 atmosfäärin paineella ja jota hihnojen avulla kannetaan selässä niin kuin sotamiehen laukkua. Sen yläosassa on laatikko, josta ilma, palkeen kielen sisällä pitämänä, voi virrata ulos ainoastaan luonnollisen kimmoavaisuutensa avulla. Ruukerolin kojeessa lähtee tästä laatikosta kaksi kumiputkea, jotka päättyvät eräänlaiseen sukeltajan nenää ja suuta ympäröivään kumilaukkuun. Toinen niistä tuo raitista ilmaa ja toinen vie pois turmeltunutta, ja kieli sulkee niitä kumpaakin tarpeen mukaan. Mutta minun, joka laskeudun alas syvimpiin pohjakerroksiin, missä vedenpaine on mitä suurin, täytyy sen vuoksi sukeltajain tavalla sulkea pääni vaski kypärään, johon molemmat kumiputket päättyvät. Hyvä kapteeni. Mutta varastossa oleva ilma tulee kumminkin pian käytetyksi, ja jollei siinä enää ole 15 prosenttia happea, ei se kelpaa hengitettäväksi. Aivan niin. Mutta olenhan jo sanonut, että alukseni sähköpumpuilla voi puristaa ilmaa kokoon varsin korkean paineen alaisena. Ja sitenpä voin varata säiliöni hengityskelpoista ilmaa yhdeksää tai kymmentä tuntia varten. Kapteeni Nemo, selityksenne kuultuani en enää rohkene epäillä asiaa. Mutta luvallanne sanoen, olen kuitenkin ymmällä pyssystä, jota minun veden alla olisi käytettävä. Pyydän huomauttaa, ettei se ole mikään ruudilla ladattava ase, siis ilmapyssy. Tietystikin. Kuinka luulette minun voivan valmistaa ruutia laivassani, jossa ei ole salpietaria, rikkiä eikä hiiltä? Ja muutenkin lisäsin, olisi voitettavana melkoinen vastustus voidakseen ampua veden sisässä, joka on viisi kuudetta kertaa tiheämpää kuin ilma. Se ei ole vaikeata. Fultonin aatetta kehittäen ovat englantilaiset Philip Coles ja Böli sekä ranskalaiset Fursi ja italialainen Landi rakentaneet tykkejä jotka suljetaan omituisella tavalla ja joilla voidaan ampua veden allakin mutta kuten jo sanoin minulla ei ole ruutia ja sen sijasta käytän puristettua ilmaa jota nautiluksen pumput hankkivat minulle yltäkyllin mutta tämä ilma tulee kai pian loppuun käytetyksi silloinhan minulla on ruukeröl säiliöni josta tarpeen tullen saan lisää sitä varten tarvitaan vain erikoinen ilmahana. Muuten tulette itse näkemään, herra Arönäks, ettei merenalaisella metsästyksellä käytetä paljon ilmaa eikä luoteja. Minusta kumminkin tuntuu, etteivät luodit lennä mainittavan pitkälle, eivätkä vaikuta kuolettavasti tässä puolipimeässä ja ilmaa niin paljon tiheämmässä alkuaineessa. Herrani, Jok ainoa laukaus tästä pyssystä on ehdottomasti kuolettava. Ja vaikka luoti vain hiukan raapaisisikin otusta, on siitä paikalla henki lähtenyt. Miksi niin? Siksi, etteivät ne ole mitään tavallisia luoteja, vaan itävaltalaisen kemistin Leniprokkin keksimiä pieniä lasipalloja, joita minulla on varastossani melkoinen määrä nämä lasipallot, joita ympäröi teräskehys ja joilla suuremman raskauden vuoksi on lyijypohja, ovat oikeita pienoisia laiden pulloja, joissa sähkön jännitys on kehitetty suhteellisesti korkeimmilleen. Heikostakin tärähdyksestä purkautuu niiden sähköisyys ja tappaa kuinka ison ja väkevän otuksen tahansa. Tahdoin vain lisätä, että nämä lasipallot eivät ole numero neljän hauleja isommat, joten niitä menee tavalliseen panokseen kymmenkunta kappaletta. En tahdo enää väitellä vastaan. Vastasin ja nousin ylös. Voin vain tarttua pyssyyni. Joka tapauksessa käyn sinne, minne tekin käytte. Kapteeni vei minut perän puolelle ja astuessamme edin ja Konsein hytin ohi Huusin molempia seuralaisiani, jotka heti liittyivät mukaamme. Sitten saavuimme eräseen hyttiin konehuoneen vieressä, jossa meidän piti paneutua merenalaiseen kävelypukuumme. 15. luku. Kävelymatka valtameren pohjalla. Tämä pieni hytti oli sanan todellisessa merkityksessä nautiluksen varushuone. Tusinan verta sukelluspukuja riippui seinillä odottaen meitä kävelymatkalle lähtiöitä. Ne nähdessään kadotti Netslaant ilmeisesti halunsa liittyä mukaan. Mutta kelpon edini, Kresposaaren jahtimaat ovat vedenalaisia metsiä. Oho! murahti harppuunamestari, jota suretti pettymyksensä tuoreen lihan saannista. Aiotteko te, herra Aronex, todella paneutua tuohon kummituspukuun? Mikäpä tässä muu auttaa, mestari Ned? Tehkää miten tahdotte, professori, mutta mitä minun tulee, niin ei minua saa muuten kuin väkipakolla siihen pukeutumaan. Pakkoa ei käytetä, mestari Net, sanoi kapteeni Nemo. Ettäkö konseikin uskaltaa yrittää, Net kysyi. Minä olen isännän varjo ja seuran häntä minne hän vain menee, konsei vastasi. Kapteenin käskystä saapui kaksi laivamiestä auttamaan meidän päällemme noita raskaita, vedenpitäviä vaatekappaleita – jotka olivat valmistetut saumattomasta kumikankaasta ja varatut kestämään melkoista painetta. Koko pukua olisi voinut sanoa varustukseksi, joka yhdellä haavaa oli notkea ja kankea. Siihen kuului housut ja takki. Housut päättyivät paksuihin, raskailla lyijypohjilla varustettuihin jalkineihin. Takki oli vuorattu vaskilevyillä, jotka muodostivat rintaa vedenpaineelta varjelevan ja samalla keuhkojen vapaata toimintaa sallivan harniskan. Hihat päättyivät nekin eräänlaisiin käsineihin, jotka eivät millään tavalla estäneet sormien liikkeitä. Kapteeni emoja muuan hänen seuralaisistaan, todellinen Herkules kooltaan ja voimiltaan. Konsei ja minä olimme pian puhetut noihin vaatteisiin. Päämme vain olivat enää saatavat sovitetuiksi metallikypäriin. Mutta sitä ennen pyysin kapteenin näyttämään minulle pyssyjä, joita matkalla tulisimme käyttämään. Eräs laivamiehistö ojensi minulle mitättömän näköisen aseen, jonka teräksestä tehty tukki oli ontto ja aika iso. Se oli samalla säiliönä puristetulle ilmalle – jota hana laitteen käyttämä läppä päästi pyssyn piippuun. Tuskin paksuimpaan kohtaan sovitettu makasiini sisälsi parikymmentä sähköluotia, jotka vieterin avulla itsestään soluivat paikalleen. Heti kun yksi kuti oli ammuttu, oli seuraava valmiina laukaistavaksi. Kapteeni Nemo, sanoin, tämä ase on aivan täydellinen laatuaan, ja perin helppo käytellä. Palan halusta saada sitä koetella. Mutta kuinka pääsemme alas meren pohjaan? Tänä hetkenä, professori, on nautilus viiden sylen syvyydellä niin, että saamme heti lähteä matkaan. Kuinka pääsemme laivasta ulos? Saatte heti nähdä. Kapteeni Nemo työnsi päänsä sukelluskypärään, Konsei minä seurasimme hänen esimerkkiään, kuultuamme ensin kanadalaisen ivallisesti toivottavan meille hyvää metsäonnea. Takin pääntien muodosti ruuvikierteillä varustettu vaskikaulus, johon kypärä ruuvattiin tiivisti kiinni. Kolme paksua lasiakkunaa päähineessä salli meidän päätä kääntämällä katsella, mihin suuntaan hyvänsä. Heti kun kypärät olivat paikoillaan, rupesivat selkäämme kiinnitetyt ruukerolkojeet toimimaan, niin että minä ainakin hengitin aivan huoletta. Ruumkarfin lamppu vyötäisille kiinnitettynä, ja pyssy kädessä olin valmis lähtemään matkaan. Mutta totta puhuen, en omin voimini olisi päässyt paikalta hievahtamaan, sillä näissä kankeissa vaatteissa, ja lyijypohjaisissa jalkineissa en voinut ottaa askeltakaan. Mutta sitäkin varten oli toimenpiteisiin ryhdytty. Minä tunsin itseäni takapäin lykättävän varuskammion vieressä olevaan pikkusuojaan. Seuralaiseni tulivat perässä samalla tapaa saatettuina. Kuulin kumilistoilla tuketun oven sulkeutuvan takanamme ja synkkä pimeys ympäröi meidät. Muutaman minuutin kuluttua erotin terävän vihellyksen. Tunsin jonkinlaisen kylmän väreen nousevan jaloista rintaan päin. Nähtävästikin oltiin jossakin nautiluksen sisäosassa avattu vesihana ja sen avulla täytetty vedellä tämä pikkuhuone, jossa seisoimme. Toinen laivan kylkeen sovitettu ovi aukeni. Valju puolihämärä kumotti edessämme. Seuraavassa tuokiossa polkivat jalkamme valtameren pohjaa. Ja sitten. Kuinka voisinkaan nyt jäljestäpäin kuvata niitä vaikutelmia, joita tämä vedenalainen kävelymatka jätti mieleeni? Sanat ovat voimattomat kertomaan kaikista näkemistäni ihmeistä, kun ei edes maalarin Sivellinkään kykene esittämään kostean alkuaineen ihmeellisiä vivahduksia kuinka sitten kynä. Kapteeni Nemo asteli edellä, me muut perässä. Konsei ja minä pysyttelimme kiinteästi yhdessä, ikään kuin olisimme voineet puhella keskenämme metallikupuroidemme läpi. Minua eivät enää ollenkaan haitanneet raskaat vaatteeni, lyijy jalkineeni, ilmasäiliö selässäni eikä paksu vaski hytyrä jossa pääni keikkui sinne tänne niin kuin manteli kuoressaan. Kaikki nämä esineet kadottivat veden sisässä niin paljon painostaan, kuin niiden tieltään lykkäämä vesimäärä painoi, ja minä tunsin itseni perin tyytyväiseksi tähän arkkimeedeksen keksimään lakiin. En ollut enää mikään liikkumaton röykkiö, vaan siirryin tavallisella liikkeelläni sangen helposti eteenpäin valo, joka kuvasi pohjan täällä kymmenen metrin syvyydellä veden pinnasta, ihmetytti minua voimakkuudellaan. Auringon säteet tunkeutuivat aivan helposti tuon vesivuoren lävitse ja hajottivat tuhlaten värejään. Minä erotin selvästi kaikki esineet aina puolentoista sadan metrin päähän. Sitä kauempana tausta tummeni hienoin ultrasinisin vivahduksin, ja sakeni viimein epämääräiseksi hämäräksi. Minua ympäröivä vesi oli tavallaan jonkinlaista ilmaa, tiheämpää kyllä kuin vedenpäällinen ilma, mutta melkein yhtä läpinäkyvää. Korkealla pääni päällä erotin tyynen meren pinnan. Me astuskelimme hienolla tasaisella hiekkapohjalla, jossa ei lainkaan näkynyt sekaisia uurteita, joita maininkin rantahiekkaan piirtelee. Tämä huikaiseva hiekkapeite kuvasti oikean heijastuspeilin tavoin ihmeellisen voimakkaasti päivän säteitä. Uskottaneekohan minua, kun sanon, että täällä, kymmentä metriä syvällä veden sisässä, näin aivan yhtä hyvin kuin kirkkaassa päivän paisteessa. Neljännes tunnin ajan poljimme tätä säteilevää hiekkapohjaa, jonka kirkkautta lisäsi tuhkamainen kerros simpukan kuori rapautumaa. Nautiluksen runko, joka kuvastui ylhäällä pitkähkön luodon näköisenä, himmeni vähitellen näkyvistämme, mutta sen sähkövalo yön tullen väkevillä säteillään helpottaisi paluutamme laivaan. Tuo valtava hiekkatanneri tuntui olevan ääriä vailla. Käsilläni avasin tietä vesimuurin läpi, joka verhojen tavoin sulkeutui takanani ja heti hävitti paineellaan jälkeni hiekassa. Mutta sitten aloin kaukaa erottaa joitakin epämääräisiä esineitä. Näin pohjasta kohoavan kallioharjanteen äyräät, joilla rehoitti mitä ihanin kokoelma, tsofiteja, kasvieläimiä ja nyt minua kohtasi yllättävä valoleikki. Kello oli kymmenen aamulla, Auringon säteet sattuivat vedenpintaan muodostaen hyvin terävän kulman, ja tämä valo, joka oli taittunut aivan kuin prisman lävitse, värjäsi kalliot ja niiden reunamilla kasvavat kukat, polyypit ja simpukat auringon spektrin seitsemällä värillä. Se vasta oli ihmeitten ihme, oikea juhlapöytä silmälle, tuo värivivahdusten suloinen sekamelska, vihreän, Keltaisen, punakeltaisen, punaisen, sinipunervan, sinisen ja indikon vierettäin asettelu. Sanalla sanoen aivan kuin hurjapäisen maalarin sekoittamaton värilautanen. Miksi en voinutkaan kertoilla konseille sen minussa synnyttämiä eläviä vaikutelmia? Miksi en saanut kilpailla hänen kanssaan innostuneilla huudahduksilla? Miksi en voinut? kapteeni Nemon ja hänen toverinsa tavoin ilmaista ajatuksiani joillain sovituilla merkeillä. Paremman puutteessa puhelin sen vuoksi itsekseni, huusin minkä jaksoin kupari kattilaan, joka ympäröi päätäni, ja tuhlasin arvatenkin hyödyttömiä tunteen purkauksia enemmän kuin kannattikaan. Tämän verrattoman näytelmän lumoamana oli se ei pysähtynyt niin kuin minäkin. Tuo tunnollinen veitikka ei arvatenkaan voinut pidättää luokittelemisintoaan ollessaan niin lähellä. Kouran ulottuvilla moisia muhkeita näytteitä kasvi- ja likoeläimiä. Meren pohja kuhisi polyyppejä ja piikkinahkaisia. Monenlaiset isislajit. Kornulaariat, jotka elävät yksitellen, kimputtain merililjoja joita ennen nimitettiin valkeiksi koralleiksi. Lihaisesta levystään riippuvat merivuokot, ryhmät, kaikki ne muodostivat ihania kukkaispenkereitä, joiden upeata väriloistoa korottivat hiekassa luikertelevat meritähdet ja kukkasnauhain tavoin vedessä keinuvat käärmetähdet, joiden hienoja pitsikudoksia merenneidot näyttivät sommitelleen ja päittemme päällä suojasivat levitettyjen päivänvarjojen lailla meitä auringon säteiltä medusaparvet, opaalin värisine tai heikosti ruusun punaisine, taivaan sinisten poikki juo vain koristamille uimakelloineen, kun taas lukemattomat muut likoeläimet fosforikimalluksellaan olisivat voineet ohjata kulkuamme yön aikaan. Kaikkia näitä ihmeitä katselin neljännes kilometrin pituisella taipaleella, seisahtumatta tuskin kertaakaan. Sillä merkeillä varotti kapteeni Nemo minua viivyttelemästä. Pianpa muuttuikin merenpohjan luonne. Hiekka tannerta seurasi kerros tahmeata mutaa, jommoista Amerikassa sanotaan yseksi ja jonka muodostavat pii- ja kalkkipitoiset näkin kuoret. Sen jälkeen kuljimme yli leväniityn, joka rehotti mitä vehmaimmassa upeudessa. Nämä tiheät, jalan alla painuvat ruohomatot olisivat voineet kilpailla itämaitten kalleimpien mattovalmisteiden rinnalla. Aaltojen irtirepäisemiä tukkoja ja pensastoja samasta rikkaasta leväsuvusta, jonka lajeja tunnetaan enemmän kuin kaksi tuhatta keinui kepeänä holvikattona päittemme päällä. Tein tällöin sen huomion, että vihreät kasvit pysyttelivät lähinnä merenpintaa, punaiset sen sijaan keskisyvyydellä, ja mustat tai ruskeat muodostivat nurmimattoja ja pensaskujanteita valtameren syvimmissä kerroksissa. Nämä levät ovat oikeita luomakunnan ihmeitä, maailman kasviston merkillisimpiä ilmiöitä. Niihin kuuluvat yhdellä haavaa maapallon suurimmat ja pienimmät kasvit. Samalla kun viiden neliömillimetrin alalla on voitu huomata näitä kasveja aina 40 000 yksilöä, on saatu käsiin fuukuslajeja, jotka ovat saattaneet olla yli 500 metrin pituisia. Puolisentoista tuntia oli kulunut laivasta lähdettyämme. Kello läheni 12, sen huomasin auringon säteiden kohti suunnasta. Ne eivät enää taittuneet. Värien taikaleikki taukosi vähitellen, ja taivaan kanneltamme sammuivat smaragdin vihreät ja safirin siniset vivahdukset. Me tarrasimme eteenpäin säännöllisin marssiaskelin, jotka kajahtelivat maasta ihmeteltävän voimakkaasti. Vähäisinkin äänenväre joutui kuuloelimiin niin nopeasti, ettei maan päällä korva ole moiseen tottunut. Sillä vesi on paljon parempi äänenjohtaja kuin ilma. Siinä ääniaallot kulkevat neljä kertaa nopeammin. Nyt maa rupesi viettämään vahvasti alaspäin. Valo alkoi siintää paljon tasaisemmin. Me laskeuduimme aina sadan metrin syvyyteen, joutuen kymmenen ilmakehän paineen puserrettaviksi. Mutta sukeluspukuuni oli niin tarkoituksen mukainen, etten tuntenut vähintäkään haittaa tästä paineesta. Sormia vain alussa oli vähän vaikea liikutella, mutta niidenkin kankeus pian katosi. Ja vaikka kahden tunnin ajan olin tallustellut yhtä päätä näissä oudoissa varustuksissa, en tuntenut itseäni yhtään väsyneeksi vesi auttoi ja tuki liikkeitäni, joita tein ihmeteltävän kepeästi. Tälläkin syvyydellä havaitsin vielä auringon säteitä, vaikkakin himmeinä. Niiden voimakas himalus vaihtui punertavaksi puoli hämäräksi, päivän ja yön kamppailuksi. Kuitenkin näimme kyllin hyvin kulkeaksemme eteenpäin, tarvitsematta vielä turvautua ruumkarfin lyhtyihin. Mutta nyt kapteeni Nemo jäi seisomaan. Hän odotti, kunnes olin tullut hänen kohdallensa ja osoitti sitten sormellaan tummia röykkiöitä, jotka vähän matkan päässä kuvastuivat hämärää takalistoa vastaan. Nyt kai ollaan Kresposaaren metsässä, arvelin, enkä siinä erehtynytkään. 16. luku. Merenalainen metsä. Vihdoin viimein saavuimme tuon metsän reunaan, joka epäilemättä oli kauneimpia seutuja kapteeni Nemon rajattomassa valtakunnassa. Hän piti sitä omanaan samalla oikeudella, jolla ensimmäiset esivanhempamme asettautuivat luomakunnan herroiksi. Kukaapa olisi voinutkaan kiistellä häneltä näiden vedenalaisten mantereiden omistusoikeutta. Mikäpä toinen, häntä rohkeampi tienraivaaja olisi häntä aikaisemmin ennättänyt lapio ja kuokka kädessä käydä näihin synkkiin korpiin. Metsät muodostivat isot puumaiset kasvit, ja heti kun olimme astuneet niiden muodostamien holvien alle, hämmästytti minua oksien omituinen asento asento minulle tähän asti tuiki näkemätön. Ei yksikään maasta kohoava kasvi, ei ainoakaan rungosta ulkoneva haara taipunut ja kiemurrellut vaakasuoraan suuntaan, vaan kaikki järjestään ojentuivat ylös vedenpintaan päin. Kaikkein hienoisinkin kuitu ja rihma seistä törrötti suorana kuin rautalanka. Haurat ja kaikenlaiset köynöskasvit kohosivat pystysuorina sen tiheän mädännäisyyden lävitse, joka peitti niiden kantoja. Täällä vallitsi tosiaankin pystysuoruus kaikessa kunniassaan. Totuin pian tähän merkilliseen luonnonjärjestykseen, samoin kuin meitä ympäröivään suhteelliseen hämärään. Maan kamara tässä metsässä oli täynnä teräväreunaisia kivijärkeleitä, joita oli vaikea välttää. Merenalainen kasvisto näytti täällä olevan sangen täydellinen, jopa runsaampi kuin napaja ja tasa ja vyöhykkeissä, joissa sen tuotteet eivät ole niin monenlaatuisia. Mutta aluksi väkistekin sekoitin molempia elimellisiä luomakuntia keskenään. Pitäen zoofiteja itrofiteinä, kasvieläimiä vesikasveina – ja kukapa moiselta erehdykseltä olisi täällä säästynytkään. Eläin- ja kasvikunnat ovat niin sanomattoman lähellä toisiaan tässä vedenalaisessa maailmassa. Havaitsin pian, että kaikki nämä kasvikunnan tuotteet olivat vain ylen heikosti kiintyneet maahan. Ollen vailla juuria ne kiinnittyivät mihin kannatuskohtaan hyvänsä, hiekkaan, näkinkenkään tai kiveen. Ne kehittyivät aivan itsekseen, ja niiden olemassaolon perustana on vesi, joka kannattaa ja elättää niitä. Useimmilla niillä lehtien asemasta putkahti rungosta esiin oikullisen muotoisia silmukoita, joiden väri vaihteli kutakin lajia myöten määrätyssä asteikossa. Siinä oli ruusun punaista, tumman punaista, ruohon viheriää, vaaleankeltaista ja ruskeaa. Näin täällä, ei enää kuivattuna niin kuin nautiluksen kokoelmissa. Viuhkan muotoista riikinkukko kukko hauraa, tulipunaista tseraami hauraa, laminarioita, joiden silmut ovat syötäviä ja kaikenlaisia muita kukattomia leviä ja merikasveja. Ihmeellinen luonnottomuus, eriskummallinen alkuaine, on muuan nerokas luonnon tutkija sanonut jossa kasvikunnan asemasta eläinkunta kantaa kukkia. Näiden viidakkoiden hyötyisessä varjossa, jotka olivat suuria kuin lauhkeiden vyöhykkeiden metsät, kasvoi taajoina pensakkoina koreakukkaisia zoofitejä, kasvieläimiä, ja jotta harhakuva tulisi täydelliseksi, kiiteli lentokaloja lintujen tavoin oksalta oksalle, pohjakalojen pyörähdellessä jalkojemme tieltä karkuun kuin peljästyneet kurppaparvet. Kello yhden aikaan kapteeni Nemo antoi pysähtymismerkin. Jopa oli aikakin levähtää. Perin tyytyväisinä viskauduimme pilkaksemme alarjoiden juurelle, joiden pitkät, ohuet lehtisilmut törröttivät pystyssä kuin lentoon lähtevät nuolet. Tämä lyhyt lepohetki tuntui hyvin miellyttävältä pakinatilaisuutta vain kaipasi, mutta mahdotonta oli puhella, mahdotonta vastata. Minä voin vain kallistaa isoa vaskihytyrääni konseihin päin. Akkunaaukkojen läpi näin tuon kunnon pojan silmien loistavan tyytyväisyydestä, jota osoittaakseen hän kattilansa sisällä irvisteli mitä hullunkurisimmalla tavalla. Olin aika ihmeissäni, kun en nelituntisen kävelymatkan jälkeen tuntenut itseäni lainkaan nälkäiseksi. En voi sanoa, mistä tämä vatsan tila johtui. Sen sijaan olin perin uninen, niin kuin kaikkien sukeltajankin on laita meren syvyydessä ollessaan. Ja pianpa painuivatkin silmäni umpeen paksujen lasiikkunoiden takana, ja minä vaivuin vastustamattomaan horrokseen jota tähän asti liikunto oli voinut vain viivyttää. Kapteeni Nemo ja hänen roteva seuralaisensa olivat jo näyttäneet meille hyvää esimerkkiä. Kuinka kauan horroksissa makasin, en voi sanoa, mutta herätessäni tuntui minusta kuin aurinko painuisi taivaan rannalle. Kapteeni Nemo oli jo pystyssä ja minäkin rupesin ojentelemaan jäseniäni kun odottamaton näky sai minut äkisti jälkeille. Muutaman askeleen päässä tuijotteli minun yli metrin pituinen, kamala merilukki kieroilla silmillään, valmiina hyökkäämään kimppuuni. Vaikka sukelluspukuni olikin kyllin vahva suojelemaan minua sen puremalta, en voinut olla vavahtamatta kauhusta. Konseijan autiluksen matruusi heräsivät samassa. Kapteeni osoitti iljettävää rapueläintä seuralaiselleen, ja tämä nuji pyssyn perällä sen hengettömäksi. Minä näin sen pitkien, hirvittävien pihtijalkojen kiemurtelevan hengen lähdössä. Tämä tapaus saattoi minut ajattelemaan, että toisia vielä kamalampia kummituksia voi liikuskella näissä synkissä syvyyksissä, ja ettei sukelluspukunikaan kykenisi suojelemaan minua niiden hyökkäyksiltä. Tämä ei ennen ollut pälkähtänytkään päähäni, ja nytpä päätinkin olla varuillani. Luulin muuten matkamme loppuneen tähän levähdyspaikkaan, mutta siinä petyin. Sillä sen sijaan, että olisimme palanneet nautilukseen, antoi kapteeni Nemo merkin alkaa taivallus uudelleen. Maa yhä laskeutui, ja sen viettäessä painuimme suunnattoman syvälle, Kello oli ene ollut kolmen paikoilla, kun saavuimme ahtaaseen laaksoon, joka sijaitsi 150 metrin syvyydellä äkkijyrkkien kallioseinäin keskellä. Mainioitten hengityskojettemme avulla olimme siis tunkeutuneet 30 metriä sen rajan alapuolelle, jolla ihmisolennot tähän asti olivat voineet veden sisässä oleskella. Sanon 150 metriä, vaikkei minulla ollut mukana syvyyden mittauskojeita. Mutta minä tiesin, etteivät auringon säteet voi tunkeutua sen syvemmälle, ei kirkkaimmassakaan meressä. Ja juuri nyt rupesi pimeys vasta oikein tuntumaan. Ei kymmentäkään askelta voinut nähdä eteensä. Sen vuoksi kulin hapuillen, kunnes äkkiä edessäni leimahti valkoinen, jotensakin väkevä valo. Kapteeni Nemo oli pannut sähkölampunsa toimimaan. Me toisetkin teimme samoin, ja neljän lampumme valossa kävi meri taas näkyväksi noin viiden kolmatta metrin laajuudelta. Kapteeni tunkeutui yhä syvemmälle synkkään metsään, joka harveni harvenemistaan. Huomasin tällöin kasvielämän katoavan nopeammin kuin eläinelämän. Vesikasvit olivat jo tyyten loppuneet tuolta hedelmättömältä maaperältä, kun sitä vastoin ympärillämme vielä kuhisi epälukuisia zoofiteja, niveliä likoeläimiä ynnä monenlaisia kaloja. Eteenpäin astellessamme johduin ajattelemaan, että ruumkarfin lampujemme valo epäilemättä maanittelisi näkyviin näiden mustien vesien isoimpiakin asujamia. Mutta vaikkapa niitä olisi lähestynytkin meitä, ei mitään ammuttavaa riistaa ainakaan tullut tarpeeksi lähelle. Useat kerrat näin kapteeni Nemon seisattuvan ja nostavan pyssyn poskelleen, mutta vähän mietittyään laskevan sen jälleen alas ja jatkavan taivallustaan. Vihdoin kello neljän aikaan päättyi ihmeellinen matkamme. Edessä kohosi valtainen seinämä jyhkeitä kallioita röykkiö jättimäisiä järkäleitä, suunnaton graniittilouhikko, täynnä mustia rotkoja ja luolia, mutta mahdoton kavuttavaksi. Se oli Crespon ranta ääri. Siinä siis vihdoinkin tapasimme maata. Kapteeni Nemo seisahtui äkisti ja teki meille merkin, että mekin pysähtyisimme. Niin mielelläni kuin olisinkin yrittänyt kiivetä tuon jättivallin yli, täytyi minun kuitenkin totella. Tähän päättyivät isäntämme tilukset, joiden ulkopuolelle hän ei tahtonut astua. Toisella puolella oli se vedenpäällinen osa maapalloa, jonne hän ei halunnut jalkaansa panna. Nyt lähdimme kotimatkalle. Kapteeni Nemo asettui jälleen pienen joukkuemme etunenään ja johdatti sitä erehtymättömän varmasti. Luulin huomaavani, ettemme palannut nautilukseen samaa tietä kuin olimme tulleet. Tämä uusi tie, joka oli hyvin jyrkkä ja sen takia vaivaloinen, vei meidät äkisti ylös pintakerroksiin. Niin äkkiä se ei kuitenkaan käynyt, että paino olisi lakannut. Siitä olisi elimistöllemme saattanut olla ikäviä seurauksia, joista sukeltajat usein saavat kärsiä. Pian taas pilkotti päivän valo, ja auringon ollessa alhaalla, taivaan rannalla loihti sen säteiden taittuminen kirjavan värinauhan kaikkien esineiden reunoille. Kymmenen metrin syvyydessä kuljimme tiheän parven läpi kaikenlaisia pikkukaloja, mutta mitään ampumisen arvoista vesiriistaa emme vielä olleet tavanneet. Mutta nyt näin kapteenin pyssyn taas nousevan poskelle, ja seuraavan pensaitten välitse jotakin liikkuvaa esinettä. Hän ampui, kuului kevyt suhahdus, ja hengetön eläin putosi muutaman askelin päähän minusta. Se oli merisaukko, ainoa nelijalkainen eläin, joka kokonaan elää vedessä. Tämä saukko, joka oli päälle metrin pituinen, olisi varmastikin markkinoilla ollut kallishintainen. Sen päältä kastanien ruskea, alta hopeanhohtoinen turkki on hyvässä hinnassa Venäjän ja Kiinan turkismarkkinoilla. Karvan hienous ja loisto olisi taannut sille ainakin 2000 frangin hinnan. Ihailin suuresti tuota omituista imettäväistä, jolla oli pyöriä pää, siinä lyhyet korvat, pyöriät silmät ja valkoiset viiksikarvat niin kuin kissalla uimanahka pitkäkyntisten varpaiden välissä ja pitkä häntä. Tätä arvokasta raatelijaa kalastajat pahoin vainoavat, jonka vuoksi se on tullut yhä harvinaisemmaksi ja enimmäkseen ottanut turvansa Tyynenmeren pohjoisosiin, ja sieltäkin se todennäköisesti pian hävitetään sukupuuttoon. Kapteeni Nemon seuralainen heitti saaliin olalleen, ja me jatkoimme matkaa. Kokonaisen tunnin ajan astuimme aukeata hiekkatannerta, paikoin se kohosi niin, että vedenpintaan oli vain pari metriä. Silloin näin kuvaisemme selvästi pinnasta ja yläpuolellamme näkyi toinen aivan meidän muotoisemme miesjoukkue, joka liikutteli käsiään ja jalkojaan aivan niin kuin mekin, paitsi että se kulki päät alaspäin ja jalat ilmassa. Tällöin sain myöskin nähdä mitä oivallisimman laukauksen, joka pani metsästäjän sydämen ilosta värähtämään. Iso lintu, mahtavat siivet levällään, joka selvästi näkyi veden läpi, liihotteli ilmassa meitä kohti. Kapteenin seuralainen ampui sen, kun se oli vain parin metrin korkeudella veden pinnasta. Lintu putosi hengettömänä alas. Ja taitavan ampujan onnistui saada se käsiinsä. Lintu oli mitä kaunein albatrossi. Tämä tapaus ei viivyttänyt kulkuamme. Kahden tunnin ajan taivalsimme vuorotellen hiekkatannerten ja hauraniittyjen halki, ja varsinkin viime mainitut olivat vaivalloiset kulkea. Totta puhuen, olin lopen uupunut kunnes vihdoin puolen kilometrin päästä erotin heikon valon siintävän vastaamme. Se oli viimeinkin nautiluksen heijastaja. Kahdenkymmenen minuutin perästä olisimme siis takaisin laivassa, ja siellä saisin vihdoinkin vapaasti hengittää. Sillä minusta tuntui, kuin ilma säiliössäni olisi käynyt jo vallan niukaksi hapesta. Mutta sattuipa vielä ennen laivaan tuloamme, Odottamaton kohtaus. Olin parikymmentä askelta kapteeni nemosta jälempänä, kun näin hänen äkkiä kääntyvän ympäri ja kiivaasti syöksähtävän vastaani. Voimakkaalla kädellään hän paiskasi minut maahan ja saman tempun teki hänen toverinsa konseille. Ensin en tiennyt mitä arvella tästä kovakouraisesta kohtelusta. Mutta rauhoituin, kun näin kapteenin käyvän pitkäkseen viereeni ja pysyvän aivan liikahtamatta. Makasin täten selälläni merenpohjassa haurapensaan varjossa, kun äkkiä päätäni hiukan kohotettuani näin muutamia suunnattomia tummia varjoja kohisten syöksyvän ohitsemme, levittäen ympärilleen fosforikimallusta. Veri jähmettyi suonissani kun tunsin hyökkääjät. Ne olivat sinihaikaloja, hirvittävää kalasukua, joilla on mahtava pyrstö, synkät, lasimaiset silmät ja kidan läheisyydessä muutamia aukkoja, joista ne erittävät fosforoivaa ainetta. Kamalia tuli hirviöitä, jotka murskaavat ihmisen rautaisten leukojensa välissä. En tiedä muistikokon se ei tällöin luokitella niitä, mutta omasta puolestani tein huomioita niiden hopeanhohtavista vatsoista ja hirveitä hampaita täynnä olevista kidoista. Vähemmässä määrässä kuitenkin luonnontieteilijän kuin värisevän uhrin kannalta. Onneksi nuo ahmatit näkevät huonosti. Ne kulkivat ohitsemme meitä huomaamatta, vaikka niiden isot, Ruskeahkot evät hipaisivat meitä, ja täten me aivan kuin ihmeen kautta vältimme vaaran, joka oli suurempi kuin jos olisimme kohdanneet tiikerin viidakossa. Puolen tunnin perästämme sähkövalon opastamina viimein saavuimme nautiluksen luo. Ulompi ovi oli jäänyt auki, ja heti kun olimme käyneet sisään ensimmäiseen hyttiin, sulki kapteeni nemosen perästämme. Sitten hän painoi sähkönappulaa. Minä kuulin pumppujen työskentelevän jossakin laivan sisällä, tunsin veden laskeutuvan ympärillämme ja pian oli hytti aivan kuivillaan. Sisempi ovi aukeni nyt ja me astuimme varuskammioon. Siellä meidät melkoisella vaivalla kirvoitettiin sukelluspuvuistamme ja aivan nääntyneenä, Nälkäisenä ja unisena hoipuin hyttiini. Yhä ihmetellen kaikkia kokemuksiani tuolla merkillisellä merenalaisella matkallamme. 17. luku. 2000 peninkulmaa Tyynenmeren pinnan alla. Seuraavana päivänä, marraskuun kahdeksantena Olin täysissä voimissani ja kiipesin yläkannelle, missä nautiluksen varapäällikkö toisti minulle tavanmukaisen käsittämättömän ilmoituksensa. Olin vaipunut ihailemaan valtameren ulappaa, kun kapteeni Nemokin saapui ylös. Hän ei näyttänyt huomaavan minun läsnäoloani, vaan rupesi tekemään tähtitieteellisiä havaintojaan. Ne päätettyään hän kyynespäillään nojautui heijasta ja kaapin lasiseinää vastaan ja katseli värähtämättä merelle. Tällä välin oli yläkannelle saapunut myöskin joukko nautiluksen matruuseja, kaikki rotevia ja reippaita miehiä. He rupesivat kokemaan verkkoja, joita laiva koko yön oli hinannut perässään. Nämä merimiehet olivat silminnähtävästi useaa eri kansallisuutta, vaikka eurooppalainen tyyppi oli kaikilla ilmeinen. Varmasti tunsin heissä irlantilaisia, ranskalaisia, joita kuita slaavilaisia sekä muutaman kreikkalaisen tai kreetalaisen. Muuten olivat kaikki harvapuheisia ja käyttivät keskenään tuota eriskummallista kieltä, Jostain tullut hullua hurskaammaksi, enkä hän minä muuten saanutkaan puhutella heitä. Verkot kiskottiin yläkannelle. Ne olivat jonkinlaisia laskinverkkoja, samantapaisia kuin Normandian rannikolla käytetään. Eräänlaisia isoja rysiä, joita pitävät puoliavoimina tangot ja alimmaisten silmukkain läpi pujotettu rautaketju. Nämä rysät laahasivat pitkin meren pohjaa ja kokosivat kaiken vastaan sattuvan perinsä. Tänään niillä saatiin monenlaisia näytteitä näiden seutujen riistarikkaudesta, kuten merirapuja, puolikuun muotoisia tetrodoneja, jotka erittävät kirpeätä myrkkyä, olivin vihreitä nahkiaisia, hopean hohtavia makrorinkuskaloja, vihreitä turskalajeja, samaten muutamia isompia kaloja, niin kuin kaaranks jolla on metrin pituinen pää. Useita kauniita poniitokaloja, joiden suomuspeite välähteli siniselle ja hopealle, sekä kolme komeata tonnikalaa, jotka nopeudestaan huolimatta eivät olleet voineet välttää verkon silmukoita. Arvioin tämän apajan tuottaneen yli 500 kiloa kaloja. Se oli tosin kaunis saalis, mutta ei millään lailla merkillinen. Nuo verkot ovat ulkona useita tunteja peräkkäin ja kokoavat sillä aikaa summittain kaloja periinsä. Meillä ei tarvinnut olla puutetta erinomaisista ruokavaroista, sillä nautiluksen nopeakulkuisuus ja sen sähkövalon viehätysvoima sallivat meidän milloin hyvänsä hankkia uutta varastoa. Nämä meren erilaiset antimet laskettiin heti luukusta alas ruoka-aittaan, toiset tuoreina valmistettavaksi, toiset säilyyn pantaviksi. Sitten kun verkot oli koettu ja ilmavarasto uusittu, luulin nautiluksen palaavan vedenalaiselle reitilleen ja ajoin sen vuoksi laskeutua hyttiini, mutta silloin kääntyi kapteeni Nemo puoleeni ja lausui ilman pitempiä puheita. Katselkaa tätä mertaprofessori ja sanokaa, eikö se elä todellista elämää. Sillä on vihastuksen ja leppeyden puuskansa, niin kuin meilläkin. Eilen se nukahti, kuten me, ja katsokaa, kuinka se nyt herää rauhallisesta unestaan. Ei mitään hyvää päivää tervehdystä, yhtä vähän kuin eilen illalla mitään, Hyvää yötäkään. Olisi voinut luulla, että tuo merkillinen mies vain jatkoi ennen alkamansa keskustelua minun kanssani. Katsokaa, hän toisti, kuinka se herää auringon hyväilyihin. Nyt se virkoaa päivän työhön. On huvittavaa seurata sen elinten herkeämätöntä toimintaa. Sillä on valtimonsa. Suonensa ja hermostonsa, ja minä yhdyn oppineen Muriin mielipiteeseen, joka on siinä keksinyt kiertokulun, yhtä todellisen kuin verenkiertoeläimillä on. Niin, valtamerellä on sisäinen kiertokulku, ja sitä edistääkseen luojan on tarvinnut vain lisätä sen lämpöä, suolaisuutta ja siinä olevia mikroskooppisia eläimiä. Lämpö aiheuttaa erilaisia tiheysasteita, jotka synnyttävät virtoja ja vastavirtauksia. Haihtuminen, joka on mitätön napaseuduilla, mutta sen sijaan melkoinen päivän tienoilla, aikaan saa alituista aineenvaihdosta troopillisten merien ja napamerien välillä. Sitä paitsi olen havainnut merivirtoja, jotka käyvät ylhäältä alaspäin ja alhaalta ylöspäin, ja jotka siten todella ilmaisevat meren hengitystä. Olen nähnyt vesipisaran pinnalla lämmittyään, painuvan syvyyteen, saavuttavan suurimman tiheytensä plus neljän celsiusasteen lämpömäärässä, ja sitten kylmemmillä asteilla kevennyttyään, nousevan jälleen pintaan. Saatte itse napojen kohdalla nähdä tämän ilmiön seuraukset, ja silloin ymmärrätte, kuinka vesi tämän järkevän luonnonlain vaikutuksesta jäätyy ainoastaan pinnalla. Merivedessä on niin suunnattomat määrät suoloja liuenneina, herra professori, että jos voisitte eristää ne siitä, niin saisitte kasaan 40 000 kuutiopenin kulman suuruisen röykkiön, joka määrä tasaisesti maapallon pinnalle leviteltynä muodostaisi yli 10 metriä korkean kerroksen. Mutta älkää luulko, että tämä meren suolarikkaus on mikään pelkkä luonnon oikku. Ei, se vähentää meriveden haihtumista ja estää tuulia kuljettamasta pois liiaksi höyrypilviä, jotka kasannuttuaan ja sateiksi sulaessaan synnyttäisivät vedenpaisumuksia mantereitten lauhkeissa osissa. Merisuoloilla on siis suunnattoman tärkeä tehtävä – ne ovat tasapainon säilyttäjänä maapallomme luonnontaloudessa. Mitä taas mikroskooppisiin eläimiin tulee, joita vesipisarassa voi tavata miljoonia ja joita tarvitaan 800 000 vastaamaan milligramman painoa, niin on niilläkin tärkeä tehtävänsä. Ne imevät itsensä merisuoloja, ne yhtyvät meren kiinteihin aineshiukkasiin, toiset niistä Korallit ovat mainioita rakennusmestareita ja luovat kuoristaan kokonaisia saaristoja ja riuttaryhmiä. Ja kun meriveden pisaraiset niiden toimesta ovat kadottaneet mineraaliset ravintoaineksensa, nousevat ne keventyneinä pintaan, imevät itsensä uudelleen haihtumisen kautta vapautuneita suoloja, tulevat raskaammiksi ja painuvat taas syvyyteen, antaakseen likoeläimille uutta ravintoainetta. Täten syntyy meressä kaksinkertainen alhaalta ylös ja ylhäältä alas käyvä virta, joka siinä herkeämättä ylläpitää liikuntoa ja elämää. Elämää paljon virkeämpää ja voimallisempaa kuin mitä maan kamaralla tavataan. Ja tämä elämä ulottuu rajattomiin asti kaikissa maailman meren osissa tämän meren, jota sanotaan kuoleman kohduksi ihmiselle, mutta joka itse asiassa on elämän kohtu lukemattomille eläimille ja minulle. Näin puhellessaan kapteeni Nemon muuten niin jäykän liikkumattomissa piirteissä näkyi suuri sisällinen liikutus, joka ei voinut olla minunkaan koskematta. Niin, hän lisäsi, sen kohdussa elämä vasta todellista on. Minä voisin hyvin ymmärtää, että ihmiset saisivat aatteen rakentaa vesikaupunkeja, vedenalaisten talojen ryhmiä, jotka nautiluksen tavoin joka aamu nousisivat ylös merenpintaan hengittämään. Ne jos mitkä olisivat todella vapaa-kaupunkeja, mistään riippumattomia yhdyskuntia. Mutta kempä tietää, Eikö sinnekin joku hirmuvaltias? Hän keskeytti puheensa tehden tuiman eleen. Sitten hän kääntyi minuun päin, aivan kuin karkottaakseen synkät mietteensä, ja kysyi: Herra Aronex, tiedättekö, kuinka syvä valtameri on? Minä tiedän vain sen, mitä tärkeimmillä luotauksilla on selville saatu. Tahdotteko esittää joitakin laskelmia, jotta tarpeen mukaan voin tarkistaa niitä? Kas tässä muutamia luotauksia, jotka heti johtuvat mieleeni, sanoin. Jollen erehdy, on Atlantin meren pohjoisosan keskisyvyydeksi huomattu 8200 ja välimeren 2500 metriä. Merkillisimmät luotaukset on toimitettu Atlantin eteläosassa lähellä 35 paralellipiiriä, jolloin tuloksiksi on saatu 12 000, 14 091 ja 15 149 metriä. Yleensä oletetaan, että jos merenpohja kaikkialla olisi tasainen, olisi sen keskisyvyys noin 7 kilometriä. Hyvä professori, toivokaamme, että kohta saamme tilaisuuden näyttää teille jotain parempaa, kuten toivon. Mitä muuten tähän Tyynenmeren osaan tulee, niin on se keskimäärin vain neljä metriä syvää. Tämän sanottuan kapteeni Nemo astui keskusportaille ja lähti alas. Minä seurasin häntä ja menin isoon salonkiin. Potkuri pantiin kohta pyörimään, ja Loki näytti 20 solmuvälin nopeutta tunnissa. Seuraavina päivinä ja öinä kapteeni Nemo näyttäytyi hyvin harvoin. Varapäällikkö ilmoitti säännöllisesti asemamme merkitsemällä pisteitä kartalle, niin että voin tarkoin seurata nautiluksen reittiä. Melkein joka päivä avattiin salongin isot akkunaluukut, eivätkä silmämme väsyneet katselemaan merenalaisen maailman ihmeitä. Nautiluksen suunta oli nykyään kaakkoinen ja sen syvyys pinnasta 100-150 metriä. Eräänä päivänä se kuitenkin ties minkä oikun johdosta kulki etunojossa olevan sivutasojensa avulla jyrkästi alaspäin kaltevaan suuntaan ja saavutti 2000 metrin syvyyden Lämpömittari näytti plus kahdeksan astetta selsiusta, joka määrä tällä syvyydellä tuntuu olevan yhteinen kaikilla leveysasteilla. Kello kolmen aikaan, marraskuun 26. päivän aamulla, sivutimme ravun kääntöpiirin 172 astetta pituusasteella. Seuraavana päivänä saimme näkyviimme Sandwich-saaret – joilla kapteeni Khuki kohtasi väkivaltainen kuolema helmikuun 14. päivä 1779. Olimme silloin kulkeneet 2000 peninkulmaa siitä paikasta alkaen, jonka olimme asettaneet lähtökohdaksemme. Kun aamulla nousin yläkannelle, huomasin parin kilometrin päässä tuulen puolella Havaisaaren joka on suurin mainitun ryhmän seitsemästä saaresta. Erotin selvästi sen viljellyn rantakaistaleen, rannan kanssa yhdensuuntaisesti kulkevat vuorijonot ja monet tulivuoret, joiden valtiana Mauna Kea kohoaa viisi tuhatta metriä merenpintaa ylemmäksi. Yhä edeten koillista kohti kuljimme pian suurten merialueiden halki, joissa kuhisi miljoonittain kalmareja, eräänlaisia nilviäisiä, jotka ovat läheistä sukua mustekaloille. Näitä eriskummaisia merieläviä tutkivat jo muinaisajan viisaat suurella mielenkiinnolla. Niiden merkillisistä muodoista lainasivat Ateenan toripuhujat paljon havainnollisia vertauksia, ja niiden lihaa tavattiin sen ajan ylimysten pöydillä harvinaisten herkkujen joukossa joka saa uskoa kreikkalaista lääkäriä, Athineoa, joka eli ennen Galinosta. Yöllä joulukuun yhdeksännen ja kymmenennen päivien välillä tutustuimme ensi kerran näihin nilviäisiin, jotka mieluummin liikkuvat öisin. Ne vaelsivat lauhkeista vyöhykkeistä kuumempiin, seuraten sillien ja sardiinien kulkureittejä. Salongin paksujen lasiakkunain lävitse – näimme niiden tavattoman nopeasti uiskentelevan taapäin, ajellen takaa pienempiä eläviä ja itse joutuen suurempain saaliiksi. Ja koko ajan liehtoivat ympärinsä sanomattomana sekamelskana niiden kymmenen käsivartta, eli lonkeroa, joilla luonto on varustanut eläinten pääpuolen. Nopeudestaan huolimatta kulki nautilus useamman tunnin ajan tuon suunnattoman parven keskellä, josta sen verkkoihin karttui runsas valikoima monta minulle tieteellisistä matkakuvauksista ennestään tuttua lajia. Joulukuun 11. päivä istuin lukemassa isossa salongissa. Netland ja Konsei katselivat monissa värivivahduksissa hohtavaa vettä puoli avoimista luukuista. Nautilus makasi liikahtamatta. Täytettyään vesisäiliönsä se oli vajonnut noin tuhannen metrin syvyyteen, missä vain joitakuita kaikkein isoimpia kalalajeja niukasti näyttäytyy. Keskellä muuatta huvittavaa kohtaa kirjassani häiritsi konsei minua. Tahtoisiko isäntä hetkeksi pistäytyä tänne? Mikäs nyt on, konsei? Isäntä saa sitten nähdä. Nousin ylös ja laskin kyynärpääni akkunan kehälle. Kirkkaassa sähkövalossa näin vesivuoren keskellä liikkumattoman esineen. Tuijottelin siihen tarkasti, voidakseni määritellä, mihin jättivalasten lajiin se oikeastaan kuului. Mutta äkisti lennähti toinen ajatus aivoihin. Laiva! huudahdin. Niin onkin, Vastasi Ned Laant, haaksirikkoutunut laiva, joka on uponnut miehistöineen ja kaikkineen. Hän ei siinä erehtynytkään. Me olimme lähellä alusta, jonka katkotut touvit vielä riippuivat reunoja pitkin. Sen runko näytti olevan hyvässä kunnossa ja haaksirikko tapahtuneen vain muutama tunti sitten kolmen metrin korkeudelta katkaistua maston tynkää osoitti, että miesten oli hädissään täytynyt uhrata mastonsa ja että myrsky siis oli haaksirikon aiheuttajana. Siten oli alus täyttynyt vedellä ja makasi nyt vasemmalla kyljellään. Surkea näky oli tuo aaltojen kohtuun vajonnut laiva, mutta vielä surkeampi oli tilasen kannella – jolla vielä virui muutamia nuorilla kiinnikköytettyjä ruumiita. Minä laskin niitä viisi, neljä miestä, joista yksi seisoi ruotelin ääressä, sekä yhden naisen, joka lapsisylissä oli päässyt puoliväliin peräsalongista ylös johtavia portaita. Hän oli vielä aivan nuori. Nautiluksen räikeässä sähkövalossa erotin selvästi hänen kasvon piirteensä, joita vesi ei vielä ollut raiskannut. Äärimmäisellä ponnistuksella hän oli nostanut lapsen päänsä yli, ja tuo pikkuraukka oli käärinyt käsivartensa äidin kaulan ympäri. Neljän merimiehen asento oli minusta hirvittävä. Heidän jäsenensä olivat vääristyneet epätoivoisista kamppauksista päästä irti köysistä, jotka heitä hylkyyn sitoivat. Ainoa, jonka vakavissa ja puhtaissa kasvonpiirteissä voi keksiä jonkun verran tyyneyttä, oli peränpitäjä, joka harmahtava tukka otsaan liimautuneena ja kädet puristuneina ruotelirattaan tikkaisiin, Näytti vielä ohjaavan haaksirikkoutunutta kolmimastoistaan halki valtameren syvyyksien. Mikä tärisyttävä näky. Me seisoimme mykistyneinä, väpättävin sydämmin katsellen tätä elävästä elämästä otettua, niin sanoakseni viime tingassa valokuvauslevylle painettua haaksirikon kuvaa ja jo näin suunnattomia haikaloja säntäävän kaukaa esiin, nälkäisin silmin tuijottaen tuohon valmiiseen ihmisliha-ateriaan. Nautilus pyörsi hylyn ympäri, ja minä voin sen peräpeilissä lukea nimen. Florida, Sandeland. Kahdeksastoista luku. Vanikoro. Tämä kauhea kuva aloitti kokonaisen sarjan haaksirikkonäytelmiä, joita nautilus matkallaan kohtasi. Tultuamme vilkasliikkeisemmille vesille tapasimme näet useinkin laiva hylkyjä, jotka joko pinnalla uiskennellen vähitellen lahosivat tai viruivat merenpohjalla ruostuvine tykkineen luotivarastoineen, ankkurineen, touvineen ja tuhansinen muinen rautaesineineen. Joulukuun 11. päivänä kohtasimme Pomotusaariston, joka 200 peninkulman mittaisena ulottuu Itäkaakosta länsiluoteeseen, Dysisaaresta saaresta saareen Tämän pitkäkkäisen ryhmän muodostaa 60 korallisaarta. Hitaasti, mutta katkeamatta luovat polyyppieläimet niiden välille korallisiltaa. Niin, että ne yhdessä naapurisaaristojen kanssa kerran muodostavat uuden mannermaan, joka uudesta Seelannista ja uudesta Kaledoniasta ulottuu aina Margesas saariin saakka. Kun eräänä päivänä kehitin tätä teoriaa kapteeni Nemolle, vastasi hän kylmästi. Emme me tarvitse uusia maita, vaan uusia ihmisiä. Nautilus sattui tällöin juuri sivuttamaan Clermont joka on tämän ryhmän merkillisimpiä saaria. Sen keksi vuonna 1622 Minervan kapteeni Bell. Nyt sain oivallisen tilaisuuden tutkia, Matreporpoluppien rakennusjärjestelmää, joka on luonut tämän valtameren saaristot. Matreporeilla, joita ei ole sekoitettava varsinaisiin koralleihin, on kalkkiaskuoren päällystämä sisäkudos, ja niiden rakenteen erilaisuuden perusteella on kuuluisa opettajani Milne Edwards jakanut ne viiteen osastoon. Vuosiilmin näkymättömät pikkueläimet elävät miljardittain koteloissaan ja niiden kalkkimaisista ulostuksista juuri syntyvät kaikki nämä kalliot, karit, luodot ja saaret. Yhtäällä ne muodostavat aivan pyöreän renkaan, joka ympäröi pientä Sisäjärveä eli laguunia. Tämä taas on ympyrävyössä olevien aukkojen kautta yhteydessä ulkopuolisen meren kanssa. Toisaalta ne muodostavat samanlaisia rantariuttoja kuin Uuden Kaledonian ja eräitten pomotusaarten rannikoilla tavataan. Toisin paikoin ne rakentavat muhkuraisia ryhelmiä tai korkeita suoria seinäkkeitä, joiden kohdalla valtameri on erittäin syvä. Kulkiessamme vain muutaman ankkuritouvin mitan päässä Clermont-Toneren rantariutoista – Minulla oli hyvä tilaisuus ihailla mikroskooppisten rakentajan jättiläistyötä. Nämä polyypit kehittyvät etupäässä meren pintakerroksissa, jotka melkein aina ovat liikkeessä, ja siitä johtuu, että nämä merenalaiset rakennukset alkavat lähellä vedenpintaa ja sitten vähitellen painuvat pohjaan päin, jolloin pikkueläimet kuolevat, niin että niiden kalkkierottumat vain jäävät jäljelle, muodostamaan perustusta seuraavien matreporisukupolvien rakennuksille. Näin on asiaa ainakin Daavin esittänyt, joka tällä tapaa selittää noiden niin kutsuttujen atollien synnyn. Ja tämä teoria on minun mielestäni paljon todenperäisempi kuin se, jonka mukaan matreporien rakennusten perustana muka olisivat muutaman metriä vedenpintaa alempana olevat tulivuorien huiput. Minä voin nähdä nuo omituiset muurimuodostumat aivan läheltä, sillä luotauslanka osoitti niiden kohdalla 300 metrin syvyyttä ja sähköheijastajaimme sai niiden kimaltelevat kalkkiseinät sädehtimään. Konsei kysyi minulta, kuinka pitkä aika oli tarvittu ennen kuin nämä jättiläismuurit olivat saavuttaneet nykyisen korkeutensa ja tuli kovin ihmeisiinsä, kun vastasin, että tiedemiesten huomioiden mukaan ne ylenevät vain puoli senttimetriä vuosisadassa. Nuo kalliot ovat siis kasvaakseen vaatineet 92 000 vuotta, poikaseni. Muuten vaatii kivihiilen, siis oikeastaan vedenpaisumusten hautaamien metsien kivettyminen sekä basalttikallioiden jäähtyminen paljon pitempiäkin ajanjaksoja. Nautiluksen noustessa jälleen pintaan voi nähdä tämän matalan, metsäisen saaren koko laajuudessaan. Sen matrepor syntyisiä kallioita olivat epäilemättä myrskyt ja niiden synnyttämät vesipatsaat hedelmöittäneet. Kerran oli jostain lähellä olevasta saaresta ajelehtinut tänne kookospähkinä ja laskeutunut kalkkikerrokselle, jolle merivirtain kokoamat kala ja kasviaineet olivat mädätessään vähitellen synnyttäneet multaa. Pähkinäkin mätäni niin, että sen siemen aihe joutui esiin ja kasvatti juurta. Tästä siemenestä ja monista muista samanlaisista yleni puita, jotka estivät veden haihtumista saarelta. Siten syntyi puroja. Kasvullisuus versoi yhä runsaammaksi. Joitakin pikkueläimiä, matoja ja hyönteisiä saapui purjehtien puun rungoilla joita myrsky oli temponut irti saarilta kilpikonnatkin nousivat maihin laskemaan muniaan linnut rakentelivat pesiään nuoriin puihin tällä tavoin kehittyi eläinkunta ja vehmauden ja riistan houkuttelemana ilmestyi tänne vihdoin ihminenkin tällainen on näiden saarten luomishistoria noiden mikroskooppisten eläinten pystyttämään jättiläisrakennusten ajan tieto. Iltapuolella päivää hävisi Clermont Toner näkyvistä sinervään kaukaisuuteen, ja nautilus muutti nyt tuntuvasti suuntaa. Sivutettuaan kauriin kääntöpiirin 35 astetta pituusasteella se käänsi keulansa luodetta kohti ja kulki koko kuuman vyöhykkeen halki mutta vaikka troopillinen kesäaurinko hellitti päittemme päällä koko terällään, emme kuitenkaan kärsineet sen hehkusta lainkaan. Sillä 15-20 sylen syvyydellä merenpinnan alapuolella ei lämpökohan 14-15 celsiusastetta korkeammalle. Joulukuun 15. päivä kuumottivat idässäpäin seurasaaret ja viehättävä tahiti. Tyynen Valtameren kuningatar Aamupuolella erotin Tyvenen puolella viime mainitun saaren korkeat vuoren huiput Merestä saimme pöytäämme erinomaisen maukkaita kalalajeja makrilleja bonitoja ja eräänlaisia merikäärmeitä Yhtä mittaa sivuutimme löytöretkien historiassa mainittuja saariryhmiä Tonga-saaret samoa ja Fitsisaaret. Viime mainitut löysi Tasman 1643, samana vuonna kuin Toritselli keksi ilmapuntarin ja Ludwig XIV nousi valtaistuimelle. Myöhemmin tutkivat niitä kuuluisa Kuk ja ranskalainen Dumont d'Urville, joka lopullisesti selvitti niiden maantieteellisen arvoituksen. Niiden rannoilta pyysimme pohjanuotalla suunnattomasti mainioita ostereita, joita sen neuvon mukaan avasimme vasta ruokapöydässä. saarten rannikkojen merenalaisilla hiekkasärkillä oli niillä vielä mainio sillä eivät ahnaat kalastajat olleet enättäneet tehdä niille tuhoa. Tämän herkullisen nilviäisen suurta menestymismahdollisuutta todistaa se seikka että yhden ainoan osterin kuorien välissä voi tavata aina kaksi miljoonaa mätimunaa. Ja ettei mestari Land tällöin syönyt itseään piloille, johtui siitä, että osterit ovat ainoa ihmisravinto, joka ei liiaksi nautittuna aiheuta vatsahäiriöitä. Tarvitaan näet kokonaista 16 tusinaa niitä, jolta ihmisruumissaan ne 32 grammaa typpiainetta jotka se joka päivä tarvitsee ravinnokseen. Joulukuun 25. päivä nautilus kulki uusien hebridien saariston halki, jonka kiros löysi 1606 ja jolle Cook 1778 antoi sen nykyisen nimen. En ollut nähnyt kapteeni Nemoa kokonaiseen viikkoon, ja olin juuri isossa salongissa etsimässä laivamme tietä kartalta, kun hän astui sisään, aivan sen näköisenä, kuin olisi vasta viisi minuuttia sitten eronnut minusta. Ilman pitempiä puheita hän laski sormensa kartalle ja lausui yhden ainoan sanan. Vanikoro. Tämä tieto sai minut hypähtämään pystyyn. Tuon nimisen saaren luonahan oli kuuluisa ranskalainen maailman ympäri purjehtia, La Perouse, kärsinyt haaksirikon mitä traagilisimmissa olosuhteissa. Viekö nautilus meidät vanikoron läheisyyteen? Kysyin. Vie. Saanko siis astua maihin niillä historiallisilla saarilla, joiden rantariuttoihin Busselle ja astrolaap murskautuivat. Jos se vain teitä huvittaa, professori! Entä milloin sinne saavumme? Me olemme nyt siellä. Kapteeni Nemon seuraamana kiirehdin yläkannelle, josta palavin silmin katselin ympäri ulappaa. Koillisessa kohosi merestä kaksi erikoista tuliperäistä saarta. Ympärillään viiden seitsemättä kilometrin mittainen koralliriutta vyö. Rehevä vehmaus peitti niitä rannasta aina korkeimpain kukkulain huipuille asti. Eräästä ulomman riuttavyön aukosta pääsin nautilus tyyneen sisäveteen, joka oli 60-80 metriä syvää. Palmujen siimeksessä älysin muutamia villejä saarelaisia, jotka laivamme huomatessaan hämmästyivät suunnattomasti. Ehkäpä he tässä tummassa, vedenpintaa vinhasti kiitävässä esineessä, olivat näkevinään hirvittävän valaan, jota heidän oli varominen. Tämän ranskalaisten löytöretkien historiassa mainehikkaan purjehduksen historia on lyhimmittäin seuraava. Vuonna 1785 Lähetti Ludwig 16 kapteenilla Peruusin purjehtimaan maailman ympäri korveteilla, Bussöl ja Astrolaap, joista sitten menee enää saatu mitään tietoja. Monet retkikunnan kohtaloa tutkimaan lähetetyt alukset kokoilivat kyllä useilla uusien hebridien saarilla nimenomaan Vanikorolla, rautaesineitä, aseita ja tähtitieteellisten koneiden kappaleita jotka tunnettiin olevan peräisin Läperuusin La laivoista. Saatiinpa saarelaisilta tietää, että nämä laivat olivat ajautuneet rikki vanikoron korallikareihin, jonka jälkeen miehistö oli hylkyjen kappaleista rakentanut itselleen pienen hätäaluksen, joka vuorostaan myöskin oli haaksi rikkoutunut. Mutta missä se oli tapahtunut ja minne onnettomat purjehtijat olivat joutuneet? se jäi selvittämättömäksi. Vanikoron rannalle pystytettiin heille muistomerkki, yksinkertainen kivikeila. Mutta tähänkin arvoitukseen tiesi kapteeni Nemo antaa selityksen. Hän vei minut takaisin salonkiin. nautiluspantiin uppoamaan muutaman sylen syvyyteen ja isot akkunaluukut avattiin. Minä hypähdin akkunaan, Korallin haarojen ja kalaparvien lomitse näin merenpohjalla ankkureja, tykkejä ja niiden luoteja, niittausnauloja ja sen semmoisia haaksirikkoutuneihin aluksiin kuuluneita esineitä, jotka eivät olleet käyneet naarauskoukkuun kiinni. Minun tuijotellessani noita viimeisen onnettomuuden kolkkoja todistajia virkkoi kapteeni Nemo vakavalla äänellä. Kapteeni Läperuus lähti matkalleen joulukuun seitsemäs päivä 1785. Hän ankkuroi ensin Batni Beissä, kävi sitten ystävyyden saarilla ja uudessa Kaledoniassa, purjehti Santa Cruffia kohti ja nousi maihin Namuka-saarella. Sen jälkeen tulivat hänen laivansa tänne Vanikoron tuntemattomille koralliriutoille, Edellä kulkeva Busöl törmäsi eteläistä riuttaa vastaan. Astrolaap kiiruhti sille apuun ja haaksirikkoutui itsekin. Edellinen alus särkyi aivan paikalla. Jälkimmäinen tuulen suojassa ollen kiikkui karilla muutamia päiviä. Saarelaiset ottivat haaksirikkoutuneet joksenkin ystävällisesti vastaan. Nämä asettuivat maihin ja rakensivat laivahylkyjen jäännöksistä pienen hätäpurren. Muutamat miehistä jäivät vapaaehtoisesti saarelle, toiset, enimmäkseen kaikki sairaita ja voimattomia, seurasivat kapteeniaan ja ohjasivat suuntansa Salomonin saarille. Mutta kuinka tämän kaiken tiedätte? Katsokaas, mitä olen löytänyt sillä paikalla, missä Peruusin viimeinen haaksirikko tapahtui. Hän näytti minulle rautalevystä tehdyn kotelon, joka oli ranskan liljoilla leimattu ja meriveden pahoin ruostuttama. Hän avasi sen, ja minä näin käärön kellastuneita, mutta vielä luettavia papereita. Ne olivat Ranskan meriministerin kapteenilla Peruusille antamat ohjeet joiden laitoihin Ludwig kuudestoista oli omakätisesti lisännyt huomautuksiaan. Ah, se oli kaunis kuolema merimiehelle, huudahti kapteeni Nemo. Tämä korallihauta on rauhallinen lepopaikka. Suokoon taivas minulle ja seuralaisilleni samanlaisen.